Venäjä uhittelee ydinaseella ja Suomenlahden kaasuputken rikkojaksi epäillään kiinalaista rahtilaivaa. Näistä aiheista puhutaan nyt studiossa puolustusministeri Antti Häkkänen. Tervetuloa. Kiitoksia. Keskusrikospoliisi tosiaan epäilee Balticconnector-kaasuputken vaurioista Hongkongin lipun alla seilaavaa Nyny Polar Bear -rahtialusta ja sen vetämää ankkuria. Niin mitä me tällä hetkellä tiedämme tästä tilanteesta ja tekijästä? No tietysti ihan kaikkea ei julkisuuteen aina kerrota, että tutkinta on nyt käynnissä ja tämä menee meidän sisäisen turvallisuuden viranomaisten vedolla, eli tätä tutkintaa rikosprosessina tällä hetkellä edelleen ja puolustushallinto tukee nyt virka-avulla vaan tätä tutkintaa siellä meren alla. Tiedetään se, mitä KRP on nyt julkisesti kertonut, että tiedetään, että tämä alus on nyt se, jota niin kuin epäillään, että se on ollut sillä alueella. Kaikki merkit viittaa siihen, että vahinko on aiheutunut näiden toimesta. Mutta sitten jatko johtopäätös sen osalta, että onko se tahallista tai muuta ja mitä siinä taustoihin liittyy, niin siitä on tutkinta käynnissä ja pidetään silleen pää kylmänä, että annetaan vähän tutkintarauhaa ja sen jälkeen sitten on vasta johtopäätösten aika. Miltä se näyttää, että onko se tahallinen vai onko se ollut vahinko? Että se on 6000 kiloa painava ankkuri, joka sieltä merenpohjasta on löytynyt. En lähde tätä asiaa vielä spekuloimaan, että joka tapauksessa niin kuin vähintäänkin jonkinlaista huonoa merimiestaitoa se on. Mutta se, että onko se sitten tahallista tai muuta, nyt pitää muistaa se, että siis tutkinnan ammattilaiset yhdessä merenkulun ammattilaisten kanssa tekee nyt sitä analyysiä juuri, että voiko tämä olla jotenkin huonosta merimiestaidosta tai sähläämistä tai jostain muusta johtuvaa. Puhutaan aika vakavista johtopäätöksistä kuitenkin sitten, niin se on ihan tärkeätäkin, että nämä käydään läpi. Ei ole täysin poikkeuksellista, että on myös, siis tällaisia asioita sattuu. Siis ei ehkä tässä mittakaavassa, ei ehkä näin pitkällä alueella, mutta nämä kaapelit ja putket ja sitten laivojen liikennöinti, varsinkin rannikkoalueilla, Suomenlahden alue myös erittäin tiukasti liikennöityä, niin silloin tällöin onnettomuuksia myös sattuu. Tuo aluksella miehistö on ollut halukas yhteistyöhön. Onko heitä saatu nyt jututettua? No tutkinnan johto raportoi tietysti tiiviisti mullekin tästä asiasta ja ymmärrykseni on se, että tällaista puhuttamista ei ole pysty tekemään. Minkä maalainen miehistö siellä on ollut? Mä en osaa arvioida sen miehistön, mutta että on kaksi eri asiaa. On aina niin kuin tämä laiva ja sitten se, että mikä miehistö operoi sitä varsinaista kulkemista. En osaa sanoa, minkä maalainen miehistö. Ja tälleen niin kuin ehkä entisen oikeusministerin hattu päässä, niin siis ei se tekoväline, vaan tekijät. Kyllä. Eli tämä pitää tässä pitää mielessä, että totta kai laivan perässä on tärkeä juosta, mutta eihän niin kuin rikoksia kattee puukko tai ase tai muu, vaan se tekijä. Eli miehistö on tässä se ydinkysymys. No kuinka todennäköistä, että tuon teon taustalla on Kiinan valtio? En mä tällaista lähde spekuloimaan niin ollenkaan. Että nämä on niitä sit johtopäätöksiä, joita sit joudutaan jossain vaiheessa tekemään, jos niin kuin todisteet siihen suuntaan viittaa. Verkko-uutisten mukaan rahtilaivan omistajilla on vahvat kytkökset Venäjän valtion. Ja Venäjän valtion ydinkäyttöinen rahtialus kulki Nyny Polar Bearsin perässä Suomenlahdella samaan aikaan, kun nämä kaasuputki ja datakaapeli vaurioitu. Niin onko mahdollista, että Venäjä on taustalla? Siis sen takia tätä tutkitaan niin kuin vakavana rikosoikeudellisena asiana, mutta kenties turvallisuuspoliittisena kysymyksenä, että tässä on herännyt epäilyksiä, että tässä voi olla tällaista vaikuttamista taustalla yleisellä tasolla. Siksihän tästä on keskustelua käyty myös EU-Naton kanssa, että tätä ei pidetä ihan niin kuin tavanomaisena tällaisena vaikka luonnonilmiönä, että joku energiaputki katkeaa, vaan että tässä saattaa olla jotain, mutta nyt halutaan selvittää rauhassa, että onko jotain valtiollista toimintaa tai vaikuttamista takana. Ja nyt pidetään päät kylmänä vielä siinä, että mitkä ne johtopäätökset on. Aivan. Miten sitten, jos käy ilmi, että siinä on valtiollista toimintaa takana, joko Kiinan valtio tai Venäjän valtio esimerkiksi, tai mikä tahansa, niin mitä se tarkoittaa niin kuin Naton kannalta? Aktivoiko se Naton 4. artiklan tai 5. artiklan sitten? Ei vielä ennakoida sitä, mutta että siis Vilnan huippukokouksessa kirjattiin päätöspöytäkirjoihin, että tahalliset
vakavat vahingonteot kriittistä infrakohtaa voi käynnistää myös tämä artikla 5 pohdinnan ja nämä toimenpiteet, mutta se on Vilnan huippukokouksen kirjaus. Nämä jokainen tapaus pitää aina arvioida kukin kerrallaan. Ja tässä tapauksessa en lähde mitenkään ennakoimaan tai spekuloimaan, että mikä on tämä lopputulos. Sitten todisteiden perusteella ja tämän tutkinnan valmistuttua, niin sitten on aika tehdä johtopäätöksiä, minkälaista kriittisen infran suojautumista tarvitaan vielä lisää, pitääkö tehdä vielä selkeämpää Naton, EUn toimenpiteitä, meidän kansallisia omia toimenpiteitä, mitkä ne niin kuin reaktiot on. Mutta mun pääviesti tässä tilanteessa edelleen on siis sinänsä suomalaisille ja muillekin, että ei Suomea kohtaan sotilaallinen uhka ole mitenkään dramaattisesti muuttunut tai kasvanut. Tilanne on toki ollut jännitteinen koko Venäjän tämän hyökkäyssodan ajan Ukrainassa, mutta mitään sellaista uutta dramatiikkaa, eli suomalaiset voi olla ihan rauhallisin mielin. Et valitettavasti avoin yhteiskunta, jossa on paljon tällaisia haavoittuvuuksia, niin voi tällaisia asioita tapahtua joko vahingossa tai tahallaan. Mm. Onko tämä sama alus aiheuttanut myös Ruotsin ja Viron välisen datakaapelin vauriot todennäköisesti? No sitä nyt selvitetään. Että, koska myös sen luota on löytynyt merenpohjasta viitteitä. Sitä selvitetään ja tämän tutkintaryhmän niin kuin yksi keskeinen tehtävä on saada yhdistettyä nyt sitten nämä, että mitä enemmän näitä epäilyttäviä yhteyksiä, eli se, että niin kuin paatti olisi kulkenut pitkän matkan ja kolme eri kaapelia tai kaasuputki on katkennut, siis ne yhdistettynä alkaa herättää kysymyksiä. Ja sen takia nämä kaikki todisteet pitää ensin kerätä ja yhdistää, ja sen jälkeen pitää myös sitten selvittää itse laiva varustamoyhtiön taustoja, mutta myös sitten sen henkilöstön taustoja, jotka siellä on ollut. Villan huippukokouksessa on siis kirjattu, että tämmöinen isku kriittistä infraa vastaan voi käynnistää artikla 5, ei siis artikla 4, vaan artikla 5. Kuinka vakava tilanne tämä on? Tämä on vakava tilanne, siis ennen kaikkea sen takia, että jos paljastuu, että on tahallinen, niin siinä tilanteessa on kyse vakavasta teosta. Mutta kaikki tällaiset siviiliyhteiskunnan infraa tai sitten muut jotkut hybridivaikuttamisen tapaukset, niin me on 2000-luvulla nähty näitä lukuisia. Merenalaisen infraakin on nähty ihan viime vuosina siis lukuisia eri maiden alueella, Nord Stream ehkä tunnetuimpana ja isoimpana. Nämä ei ole poikkeuksellisia. Tietyillä mailla on varmasti taipumus vähän harrastaa tällaista. Nämä ei aiheuta mitään dramaattista sotilaallista uhkakuvamuutosta, mutta nämä on otettava vakavasti. Miksi sitä miehistöä ei ole saatu jututettua vieläkään? Tämä on tutkinnan johto vastaa siitä, että miksi ei ole. Kiinan kanssa ollaan tekemisissä jo keskusteluyhteydessä. On diplomaattinen kanava avattu ulkoministeriön toimesta siihen, että nyt kun se alus on lähtenyt täältä Euroopan alueelta, niin että miten sitten Kiinan kanssa käydään keskustelua. Aivan. Minkä takia Suomi ei ole pystynyt turvaamaan noita kaapeleita? Siviiliyhteiskunnan infran suojaaminen on kansallisvaltioiden vastuulla ja sitten jokainen jäsenvaltio määrittää vähän itsekin, että minkälaisia kriteereitä asetetaan kriittisen infran suojaamiselle. Nythän me ollaan hallitusohjelmassa päätetty, että tätä suojaustasoa nostetaan, siis riippumatta tästä tapauksesta, mikä nyt tuli ilmi. Mutta minkä takia vaikka merenalaista infraa ei ole tarkkaa, vaikka laitettu täyteen jotain valvontasensoreita tai teknologiaa? No ensinnäkin sen takia, että se on erittäin kallista. Sen jälkeen tiedonsiirto, puhelinyhteydet tai energiayhteydet siis muodostuisi myös kansalaisille erittäin kalliiksi. Jos jokaista putkea ja muuta niin ryhdytään vaikka tarkkailemaan veden alle, se on käytännössä siis mahdotonta, siis semmoinen 100%. Mutta sen valvonnan tehostaminen on mahdollista. Aiotaanko sitä jotenkin tehostaa? Totta kai. Millä tavalla? En ryhdy tässä nyt avaamaan sitä, mutta siis me nyt käydään yhdessä, meillä on ihan kohta itse asiassa britti
puolustusministerin johdolla, JEF-maiden puolustusministereiden kokouksessa käsitellään tätä asiaa. Tähän on useilla eri mailla ja yrityksillä paljon teknologiaa ja osaamista. Ja näitä nyt käydään näitä malleja läpi. Ja tässä kaikki Euroopan maat on itse asiassa kiinnostuneita tästä asiasta. Kaikki kokee, että tämä on vähän jokaisen, niin kuin, jokainen omistajuutta. Tämä ei ole vaan Suomen asia tai Viron asia tämä tapaus. Mm. Norjalaiset esimerkiksi, niin heillä on ollut samantyyppisiä ilmiöitä. Briteillähän on myös jo tietynlainen osaamiskeskus siellä Naton merivoimien komentokeskuksen yhteydessä tästä tällaisesta asiasta. Kyllä. Eilen ihmeteltiin sitä, että Ruotsin laivastoon kuuluva sukellusveneiden pelastusalus HMS Belos on ollut pysähdyksissä Suomenlahdella. Niin mitä se tekee siellä? Yleistä valppautta, tarkastelua. Meillähän on siis arkipäiväinen niin läheinen yhteys Ruotsiin ja tietysti kaikkien liittolaisten kanssa, että emme siis aluksia menee ja tulee koko aika jatkuvasti meidän harjoitustoiminnassa esimerkiksi. Että se on ihan luontevaa niin kuin viranomaisyhteistyötä ajankohtaisissa asioissa, mutta myös ihan niin kuin he voi ilmestyä meidän satamaa ilman, että sitä nyt mitenkään valtiojohto niin kuin tietää tai muuta. Että se on saatettu sopia vaan meidän viranomaismalleissa. Meillä on tiiviit puolustusyhteistyösopimukset, kaikki viranomaisyhteistyösopimukset kaikkien meidän Pohjolan kumppaneiden ja NATO-liittolaisten kanssa. Ja se käytännössä johtaa siihen, että se voidaan tehdä hyvin alhaisella tasolla, jossa on käytännön viranomaispaikassa, että hei, että käytetään teidän kalustoa johonkin tai muuta. Venäjä ilmoitti eilen testanneensa kykyään tehdä massiivinen ydinisku maalta, mereltä ja ilmasta, ja Kremlin mukaan harjoitukseen sisältyi ohjuslaukaisuja maalla olevasta siilosta ja ydinsukellusveneestä ja pitkän matkan pommikoneista. Niin mistä tässä Venäjän harjoituksessa on kyse? Venäjällä on käynnissä nyt säännönmukainen vuosittainen ydinase joukkojen harjoitus, johon ei liity mitään uutta dramatiikkaa. Se on säännönmukainen joka vuosi, se suurin piirtein samaan aikaan vuodesta. Me tiedetään hyvin tarkkaan, niin kuin, miten heidän ydinasejoukkojen harjoitussyklit menee, minkälaisia joukkoja ja minkälaiset prosessit uudistamisessa heillä on käynnissä. Ei ole mitään dramatiikkaa tai huolestuttavaa tässä. Toki retoriikka on aina se, mitä myös tarkkaillaan. Se liittyy tähän ydinasepelotteen viestintään. Ei siinä ole mitään dramaattista uutta tapahtunut. Vuosi sitten nähtiin vähän kovempaa puheenpartta, mutta ne on vähän ehkä rauhoittunut ne puheenparret. Että sellaisia tosiasiallisia muutoksia ydinasepolitiikassa myöskään Venäjän toimilta ei näytä olevan. Meillä on NATO-maiden kanssa samaan aikaan yhteinen ydinase politiikan harjoitus käynnissä, Steadfast Nooni, tällä hetkellä parasta aikaa tässä asiassa. Aivan. Viime viikolla Venäjä ilmoitti vetäytyvänsä ydinkokeet kieltävän kansainvälisen sopimuksen ratifioinnista, niin nyt tietysti maailmalla tästä vähän huolissaan, niin miltä se tilanne näyttää? No se on huolestuttavaa. Toki siis, että tämä kansainvälinen aserajoitusten järjestelmä sopimuksena, mitä on rakennettu vuosikymmeniä, 80-luvulta lähtien erityisesti, niin se on enemmän tai vähemmän nyt niin kuin heikentynyt. Mutta siltikin pitäisi vielä niin kuin rauhassa pään kylmänä, että kyllä Venäjä tietää hyvin tarkkaan, mitkä vaikkapa Naton ja Venäjän väliset voimasuhteet on. Ja USA ja Venäjän asevoimilla on hyvin tarkka niin kuin myös yhteydenpito, että sellaisia niin kuin vahingossa tapahtuvia asioita, niin niihin en edelleenkään usko. Sama jännite, mikä kylmän sodan aikana, että vaikka puheet oli vähän kovia ja muuta, niin silti pinnan alla se on niin kuin kohtuullisen rationaalista niin kuin se, että kun puhutaan isosta niin kuin artikla vitosen ylittämisestä vaikka, niin kyllä Venäjä tietää sen, että niin kuin se on semmoinen juttu, mihin ei lähdetä. NATO lisää nyt läsnäoloa Itämeren alueella, niin mitä se nyt käytännössä tarkoittaa, se NATOn lisääntynyt läsnäolo, ja kuinka pitkään se kestää? No NATO osoittaa puolustuksen ja pelotteen kokonaisuutta, eli siis sitä liittokunnan ydintoimintaa, kun puolustusliitto on olemassa, niin ne siis käytännössä lisää merivoimaosastojen toimintaa, valvontaa maalla, merellä, ilmassa, tiedustelua,
varautumista erilaisiin asioihin, joista emme nyt tietysti julkisesti kaikkea sano. Sen lisäksi Natolla on vahvat kyvykkyydet, toiminnot, siis toimii tässä fyysisessä maailmassa, mutta myös kybermaailmassa ja niin kuin ylhäältä alas avaruudesta aina meren pohjaa, ja näitä kaikkia kyvykkyyksiä pidetään niin kuin yllä koko aika ja harjoitellaan, pidetään valppautta yllä. Sen lisäksi meidän tämä ihan perinteisen kovan puolustussuunnitelmien toimeenpano etenee nyt hyvin. Eli siis joukkorakenteita vahvistetaan voimakkaasti ja kaikkea Naton rajoja suojataan nyt jatkossa erittäin vahvasti. Eli kylmän sodan jälkeen laskettiin aika lailla puolustus heikoksi Euroopan maiden toimesta, niin nyt se nostetaan takaisin vahvaksi. Minkälainen pommi tuosta Itämerestä on nyt turvallisuuspoliittisesti Suomelle tullut? Edelleen Itämeren osalta, niin vaikka siellä on näitä tapahtumia, niin siis merenkulku, laivaliikenne, yhteydet pelaa ihan hyvin normaalisti. Jännitteitähän on ollut jo pitkän aikaa, 10 vuoden ajan varmaan enemmänkin. Ja ei se toisen maailmansodan jälkeen syntynyt rakenne, jossa Venäjällä on roolitusta Kaliningradissa, on Naton maiden määrä kasvanut erityisesti Itä-Euroopan maiden osalta ja Itämeren ympärillä Nato-maiden määrä on kasvanut voimakkaasti, niin totta kai se on luonut niitä jännitteitä, mutta siltikin mitään sellaisia dramaattisia, en näe sellaisia, että on niin kuin joku niin kuin sotilaallinen painekattila nyt yhtäkkiä muuttunut. On haavoittuvuuksia, jotka on alttiita häiriöille, vahingonteolle ja muuta. Mutta silti niin pitää katsoa isoa kuvaa. Venäjä on sitonut toimintansa ja joukkonsa hyvin vahvasti, erityisesti maavoimien osalta Ukrainaa, ja keskittyy hyvin pitkälti siihen. Se on se heidän iso missionsa, että sellaista niin kun dramatiikkaa ei näy Itämerellä, josta pitäisi olla erityisen huolissaan suhteessa, mitä on jo ollut vuosien ajan. Ja normaalit harjoitukset Venäjällä pyörii laivaston, ilmavoimien, ydinasejoukkojen ja muiden osalta, mutta ne on monesti siis näitä ihan normaaleja vuosisyklin mukaisia harjoituksia, joista nyt sitä aina huolestutaan, kun joka kerta uutisissa nähdään, mutta ne on normaaleja vuosisyklin mukaisia harjoituksia pääsääntöisesti. Suomi on kiinnostunut Naton alueellisesta esikunnasta, mutta niin on myös muutkin Pohjoismaat, Ruotsi ja Norja haluavat sitä kans itselleen, niin miten me aiomme varmistaa, että se tulee Suomeen? No, tämä norjalaisten julkinen avaus aikanaan, niin tämä oli ehkä silleen vähän ennenaikaista, että nythän tämä komentorakenne on valmistelussa. Suomi ja Ruotsi tulee Natoon, Suomi jo tuli, Ruotsi ihan kohta perässä. Pohjolan ulottuvuus tuo lisää puolustettavaa koko Natoon, niin sen takia, että komentorakennetta pitää myös vahvistaa ja muuttaa. Ja ensin pitää saada toimintakykyiseksi tämä ylin johtoporras. Eli puhutaan näistä yhteisoperaatiokeskuksista Brunssumissa tai Norfolkissa. Ja sen jälkeen katsoa, että tarvitaanko tällainen alueellinen esikunta sitten Pohjolan alueelle. Ja jos sellainen tarvitaan, niin sitten se, että mihin aselajiin se keskittyy, onko se ilmavoimien, merivoimien, maavoimien osalta. Ja sen jälkeen tietysti katsotaan sotilaallinen kanssa, että mikä on tarkoituksenmukainen sijainti. Että tässä yhteydessä ihan varmasti myös Suomi katsoo, niin kuin mikä on meidän oma vahva näkemys. Ja näissä mennään siis ensisijaisesti tietysti tämän niin kuin turvallispoliittisen sotilaallisen lähestymistavan myötä. Mihin se voisi Suomessa tulla? En lähde yhtään paikakuntaa tai muuta esittämään, enkä muutakaan. Että siis, ja tämä ei ole tapahtumassa nyt mitenkään heti lähiaikoina, mutta me ollaan hyvin tarkkaa perillä. Me koko aika seurataan asiaa. Natossa pääosa asioista tapahtuu kulissien takana. Joudutaankin toimimaan salaisessa ilmapiirissä yhdessä liittolaisten kanssa, koska tehdään siis käytännössä nytkin Pohjois-Euroopan uusia puolustussuunnitelmia. Ne yhteensovitetaan USA:n meidän kanssa ja minkälainen komentorakenne siihen päälle laitetaan, että voidaan tehokkaasti puolustaa Pohjoista ja Hankoa, Itämereä ja muuta, niin se, että miten tästä käydään sitten julkista huutokauppaa, niin se on aika hankala. Et sen takia tämä asia on hyvin hallussa ja hoidossa, mutta ihan ei pysty samalla kuin norjalaiset toimimaan tässä. Hyvä.
Mielelläni juttelisin kanssasi vähän pitempään, mutta minun täytyy päästää sinut seuraavaan tapaamiseen. Kiitos oikein paljon, puolustusministeri Antti Häkkänen. Kiitoksia. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi torstaina.